Hyvänen aika. Sitten ei sen verran ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoon. Kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys, että ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinkoon. Ja hyvänen aika. Sitten ei sen verran ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoa, kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys. Ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinko. Ja hyvänen aika, sitten ei sen vertaa ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoa, kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys. Ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinko. Oikeesti ei muuta, kun lisää vaan kaivat sitä totuutta. Ja kato taivaan kanta, sinistä kanta. Siellä ei oo mitään mustaa avaruutta, eikä tai sinne tuossa niin ei se oo mitään. Mitä ilman kehää, niin kuin siellä jotkut huuvat, et yrittää syöttää. Ja hyvänen aika, sit ei sen vertaa ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoa, kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys. Ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinko. Selittelkää te, että miksi me pitää uskoa siihen, että me ollaan muka kuussa käyty ja maapallo on muka olemassa. Joku pyöreä pallo. Ja hyvänen aika, sit ei sen vertaa ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoa, kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys. Ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinko. Perkele kuule, tässä alkaa olemaan jytinää. Hyvänen aika, sitten ei sen vertaa ymmärrä Raamatusta, että kuvittelee, että eletään jollain pallolla, joka kiertää mukaan aurinkoa, kun nimenomaan Raamatussa sanottiin se järjestys. Ensin luotiin maa ja myöhemmin vasta aurinko.